Kerronpa tähän alkajaisiksi omakohtaisen storin. Kun hommasin ton Box 360 talvella 2014, yksi ensimmäisistä peleistä, joita siihen latasin, oli Sonic 4 Episodi 1. Ja mä olin, wow, Sonic 4, miten mä oon voinut missata tän? Mä pelasin sitä yhden ainokaisen kerran ja tässä sitä ollaan. Upo uutukaisen sohvan vielä. Kiitos vielä kerran Petelle, että oma pelisohvakin on tätä nykyä. Mutta palataan kuitenkin siihen, minkäköhän takia en oo sen ensi kerran jälkeen tuohon peliin koskenu. Alan vähitellen muistamaan. Siis kun pistetään pelille nimeksi Sonic 4, tarkoitat aukottomasti nimenomaista jatkoa Sonic 3:lle et Knucklesille, parhaimmalle Sonic-loikinalle hands down, niin se luo omanlaisensa hiukka korkeat odotukset. Eikä tää peli kykene niitä lähellekään lunastamaan. Pikkujutut alta pois. Tän kuttuminen rumaks voisi olla ankarasti sanottu, mut liian pelkistetyltä ja pehmeäreunaselta. Muovisen oloselta kaikki ne sekä miljöt että hahmot näyttää mun silmä. Tällaista laatua vois katella puhelimessa tai tabletin ruudulta, mut ei hitto HD-töllöstä. Kontrollit on itsessään näpäkät et toimivat, mut sen sijaan nää fysiikat ja hahmon momentumi. Tykkään kutsua näitä tarrafysiikois. Yksilöidäs. Elet paina suuntaa, sä jäät jo köttää alamäkkeen, kun et kerran ollenkaan vauhtii. Vauhin muodostus on muutenkin vähintään hämärä. Hypyn voi pysäyttää kuin seinää ilmassa. Vähäisessäkin vauhissa voit käppäillä jyrkät mäet ylös. Spin dash on aivan vitjan tehoton ja vau, vau. Eli kaukana siitä, mihin Mega Drive-pelien tai hitto, Unleashedin 2D-osuuksissa totuuttiin. Nää ei oo huonot, koska ne on ouot, vaan koska ne poikkeavaa niin rankasti aiemmista. Siis se momentumin hyväksikäyttö on aina ollut se juttu. Nyt se on, kun maidosta olisi kuorinut veden pois. Mikäli se ei oo rikki, älä fiksaa sitä. Mutta onko tämä nyt semmonen seikka, jota ihan peliä rikkovaksi kuttua? Ei nyt kuitenkaan. Sillä fysiikat ja momentumit eivät normisti lyö näpeille. Ainoastaan kun eteneminen on niitten armoilla, niin voi ähellystä aiheuttaa. Aikarajat paukkuu ja parit verisuonet aivossa katketa. Mut kuka siitä viimeisestä niin välittäs? Arvostelijahan on väline, eikä itseisarvo. Moni toimii kone, jonka tehtävä on vaan puskea sisältöön. Se mikä tässä latistaa on jälleensä se kokonaisuus. Ennemmin kuin jatko-osalta, tää tuntuu Sonic 1 kehnoksi ja vajaavaiseksi jääneeltä remakeiltä. Meiltä löytyy Green Hilliä, Casinoa, Scrap Brain ja... Labyrinth Zone! Ketkä humut kaipas tätä kyntämistä veen alla ja jatkuvaa häseessä ollo happivarojen riittämisestä? Niin, enkä mä vaan luetellu noita esimerkinomaisesti. Kaikkiaan 4 vitjan kenttäryhmää pelkästään. Onko se sit hyvä taikka huono pointti, että tää on liian helppo? Sonicilla on nyt homing attack, joka vielä lisää easyyttä. Vähän lainausmerkissä haastetta, tuo että Sonic on turhan lähellä ruutu ja näkymä eteenpäin kehen. En ois uskonut, että juuri sinisiilen piti sortu samaa mitä Papsi, Rayman ja 100 muuta kauan aikaa sitten. Sillä sehän tarkoittaa... Totta kai! Tiedättekö mitä jäin kaipaa? Eri elementti suojakilpi mitä Sonic 3:ssa että Knucklesonissa. Haaskaa, että jatko-osa lainausmerkeissä karsi ne pois. Kenttäsuunnittelu assinsa ajavaa eri reitteinen, mutta pitkälti mielikuvituksetonta. Kun peliohjaus menee oikeelle, meekin vasempaa, kas salari ja silleen. Jos kautta kun oot aiempi Sonic-pelejä vetänyt, niin tää menee ihan naama peruslukemilla. Vasta vikassa kenttäryhmässä tuntuu se oikee Sonic-mentaliteetti löytyvän. On meillä aiemminkin ollut vauhtia ja loikinta, mut vasta täällä tuntuu, että ne menis niinku yksi yhteen. Ja bossirushi lopussa. Pomot, jotka eivät muutenkaan oo hääppössiä, niin ei helpota puoliperseen syven tunnetta. Kaikki ne 100 on niin tylsää, hengetön, jota nyrhät musat korostaa.
Ne yrittää mukkailla Mega Drive-aikojen biittejä, mutta jäävät tasahaaleiksi. Mun kirjoilla tää teos on vaatimattoman pyhän keskinkertainen. Ei näillä eväillä mennä jatkoon. Kuten pelin nimikin jo vähän vihjaa, niin tää on ensimmäinen ja ainokainen kerta, kun Sonic on jaettu episoodeihin ja kakkosepisodi sitten seurasi vajaata 2 vuotta ykköstä. Ladattavassa formaatissa, Xbox Livessä ja Pleikka Storessa tääkin. Tätä en hommannutkaan kunnes tätä arviota varten. Ensilimäksellähän tää näyttää kun kuulostaa paremmalta. Musissakin nytten tuo MD-aikojen emulointi on peräti onnistunutta ja osa on oikees jammaavi sellassi. Fysiikoissa on lähennetty tutumpi hypistelyskiimei, mutta spin dashin heikkous ja hiukka erikoinen momentumi jää vielä vähän harmittaa. Uutena juttuna on nyt tiimmekaniikat vanhan kuoman Tailsinkaa. Tuon ketupoikanenkin pääsee osaksi tätä seikkailun makkuun. Eli Tails voi meitä lennättää ja voimme muodostaa yhdessä semmoisen voimapallon, että eestä kaikki heikompi väistää. Ihan siistejä juttui, joilla jälleen unohdettavia bossia kurmotella. Muutoin ne on kenttien varrella ikävän tilannesidonnaisia, pääosin painallettaa normaalisti. Meininki alkas olla tässä jo kohdallaan. Kenttävariaatio ei edelleenkään niin originaali, mutta esim. Kakkosen Oil Oceaniin viittava kenttäryhmä on, voisko väärin sanoa, railakas muutos. Keskinkertaisuus ei ole tässä niin loistossa. Kenttädesignia vaan tylsistää ihan liialliset vauhtipuustit, että pomppujouset. Olo on kuin autopilotilla näissä. Siis come on. Ja edelleen kamera on liiaks Sonickiin zoomattuna. Ei hänen nyt se kaiken keskipiste kuitenkaan tarttees olla. Mut on sitten joitain osuuksia, jossa kuvakulma on kauempana. Tää ois se hyvä. Näet riittävästi ympärilles. Miksei se vois olla näin kokoaikaisesti? Liikaa vaadittu. Ai niin, ihan bonuskentät unohtu. Episodi kakkosessa ne mukkailee kakkospelin putkijuoksu. Ollen ihan ok. Ykkösessä taas ripataan ykköspeliä ja miten ne on onnistuttu mokkaamaan. Sen sijaan, että ohjaisit Sonicia itseään, sä kierrätkin kenttää siilin ympärillä. Ja kai ohimennen sanoin, että hahmofysiikat on vähintään mielenkiintoiset. Jos satut omistaa kummatkin episodit samalle alustalle, avautuu Metal Sonicin oma kampanja. Metallisiilin pelidebyytin olisi pitänyt olla piru uppe, mutta tässäpä on tyydytty hyvin pitkälti samaa ohjaltavuuteen mitä Sonic. Ei mitään omma. Ei kerrassaan mitään. Pyh. Selvästihän tää Petra episodi ykköseen nähen, mut ei kuitenkaan riittävän paljon. Kokonaisuutena Sonic 4 on siedettävä yhden illan juttu ohi alta 3.5 tunnin. Mega Drivein nelikkoon ei mitään saumoja. Tän vois kipata sen suuremmitta tunnon tuskitta. Se ei anna, kun ei otakaan mitään. Aihetta ei liiemmille ulinoille, kun ei kehuillekaan. Josko Sonic Colors sitten toisi sitä? Kuten voitte tietää, en kovin perusta millekään special editioneille tai vastaaville härpäkkeille. En nimittäin näe tarvetta kerätä jotain pahvia tai kapatsaita hyllyyn pöllyyntymme. Tää onkin sitten ainokaisia poikkeuksia, kun satuin saamaan ton Limited Editionin halvemmalla kuin mitä tän peruspelin, ja siihen editionin kuului sitten tämä hieno boksi. Tää ruma sätkynukke Sonic osas kätensäkin katko pelkästään lootassa ollessa. Onneksi CM antoi lahjaksi ihan kunnollisen amiibon. Ei tuota hirvitystä tarvitse sitten yksinään pällyillä. Ollakseni taasessa rehellinen, tää peli oli yksi suurimmista syistä, että hankin Wii Uun, sen Wii taaksepäin yhteensopivuuden takki. Toinen oli siihen aikaan uutukainen Sonic Lost World ja se taas... senkin vuoro tulee aikanaan. Mitä modernilla ajalla, Sonicit on aina alakanne story katsenellä. Colors on heti miten raikas poikkeus. Ei mitään bullshittauksia alkajaksi, vaan heti painellaan oikein mainion tutoriaalikenttään, jossa sisäistä peruskontrollit. Sitten itse tarina. Allistissa aloitettu, piirtempi piirrossarjamainen tyyli jatkuu. Eggman on rakennuttanut galaktisen huvipuiston olevinnan korvaukseksi aiemmista pahoista teoista. No sitähän ei tonttukkaan usko. Todellisuudessa Eggman kaappaa sellaisten avaruusolioiden kuin wispien energia. Wispit? Ori? Sitten luoda jokin ase, jolla vallottaa maailma ja sille.
Pertileija, perus Ekmanin pysäyttämistoori, ilman mitään maailmanhalakasemisia tai muuta jaskaa. Sehän toimii! Tästä on kiittäminen käsikirjoitusta. Hahmoilla on selkeät, joskin yksipuoliset luonteensa ja huulta heitettä alvarinsa. Sen ollen monin osin näppärää. Ehkä välillä jotkut läpät toistaa itteään. Varsinkin Talesin väärinymmärryksiä vispien kielestä on ehkä liiaksi. Ja jos kriittisesti ajattelee, niin ei tätä vicecrackingia nyt ihan joka katsenessa tarvittaisi. Voi one-linereiden jatkuva sylykeminen naurusijasta jo nolottaa lopulta. Sonickin antaa aikas guspään kuva itsestään ylimielisilläkin kommenteillaan. No, excuse me, giant killer robot? You wanna do this the hard way or the easy way? We did it, dude! We? I don't remember you fighting off any insane robots. Vaan siihen angsti saisi sen nähdä, mitä ollaan saatu nähdä, niin en mene liiaks valittaa. Ennemmin vähän läskis kuin toistepäin. Boosti-formula jatkaa Unleashedista myös eloa. Ei Sonic-tiimillä kestänyt kuin 10 vuotta tajuta, että tää on se te juttu, jota halajattaa. Helvettiin mekkat, paskapalojen ettiminen ja verehok. Tämä on sitä blästiä. No, eihän se laillinen peli ois, ellei jotain uutta ois tapetilla. Nuo wispautukset on meidän tilapäisiä power-uppeja nyt, ja erimallinen olio luo oman effektinsä. Peruspustin lisäksi päästään lentelle pystysuoraan korkeuksiin, piikkipallona kulkee seinillä, sinkoilemaan laaserin lailla. Ahmimman kaikki vastaan tuleva, tätä tykkäänkin peteksi kutsua. Leijailemaan ilmassa. Muokkaamaan reittiä sinisten sormusten tai tiettyjen lootien kohdalla. Kuten kaivautuu maahan. Tän jos mikä tuntuu orikin ripanneen itellen. Oi että mie ootan sitä peliä. Ja uskomattomasti, mitä liian usein Sonicinkaan on nähty, nää ei tunnu miltään irrallisilta lisiltä, vaan tukkee pääpelin runkoa, vauhtiloikintaa. Me pysytään niin sanotusti koko ajan liikkeessä. Okei, osa on tylsempi käyttää mitä toiset, ja ikävästi niitä on ekalla kerralla kenttää vetäessä vain 1 tai 2 käytettävissä. Se on nähkees niin, että yksi tyyppi saa aina ullokkautuu tietyn planeetan kentän läpikäynnin jäljiltä. Pelin läpäisyn jälkeen revisitoidessa vanhoi mestoi, niitä on tyrkyllä enemmän ja monipuolisemmin, tarjoten aiemmin saavuttamattomia salapaikkoja et oikoreittejä. Ihan kiva, et viimeistään silloin, mut oisin ihan pääpelin loppupuolelle kaivannut tämmösiä enemmän. Useampaa vispiä per kenttä siis. Peruspaketti on rautaa. Sonicin kontrolloitavuus totuttelun jälkeen mainii jo. Joskin parkourauksen harjoittelu jäänyt hiukka kesken, sillä seinillä hyppelintään ei oikein taho saa tuntua. En tiedä miten tässä tulin töhöilleks. Välillä se sujuu kuten kuuluukin ja välistä saa ihmetellä paikkansa maan päällä. Hieman myös oudoksuttaa siilin hypintä. Ilmaan kyllä noustaa oletetun jouhevasti, mut laskeutuminen käy yllättävänkin raskaasti ja nopeasti. Tää ei yksin härkkää liian pahasti, mut sittenpä kun kamera tahtoo olla leikkisellä päällä, niin tilanne on toinen. Ajoittaa mennään hämmentävän viistokulumaan, joka hankaloittaa syvyyssuhteiden kuin välimatkojen erottamista. Ja nyt vuorostaan Sonic on toisinaan liiankin pienenä ruudulla. Vitti, ja ensin sitä keho oikein hierottaa ruudulle, ja nyt sitä sitten ujostellaan. Aiheuttivat sitten yksittäisiin ärsyttäviä hetkiä. Pikkujuttuina myös ton yhden ammattisyömärin ohjastaminen on hiukka haastava. Ja bonesepadit pohjattomien kuilujen ylle. Ei herätä luottamusta. Jotenkin niitten kanssa vaan onnistuin kusemaan, vaikka ne niin simppeleiltä tuntuis. Ja kun kerran viinin, olettais mukaan ympätty jotain päälle liimattuja liiketunnistusvirityksiä, mut mitä klassisen ohjaimen asetuksilla pellailee, niin ei sellaisia ollu. Ne hommelut kun toimii jo niin hyvin aiemmin, niin voi kun sapettaa. Onneksi halukkaille on tarjolla kapulaohjauskin sen riemuinen. Kun kerran negatiivisten asioiden maku on pielä, niin sanottakoon 3D-osuuksien olevan aikaskoruttommi. Ne on liian pitkälti samaan muottiin tehtyjä, leveitä käytäviä, joissa vain juosta. Turhan niukassa on rehellinen loikinta näissä. Ja mitä meet kiertää läänejä, tai oot rohkelikko, niin lisäärien ja sormusryppäitten lisäksi poimittavana on punatähti. Niitten merkitys on avata lisäkenttiä omassa peliluolassaan, Sonic Simulaattori minipelissä,
jonka kentät tuntuu kuin testivaiheesta jätetyltä raakaversioilta. Eivät suorastaan napanneet, mut palkitaanpa paikkojen tutkiskelu ees jollain käytännön muotoa. Bossit on itessään ihan jees, mut aina se mukana seuraava toisto iskinyt näihin. Kaksi jälkipään pommoa suoraan kopioi aiempien liikeperiaatetta, vain hiukka niitä tuninkoiden. Helpottaa toki omaa urakkata, mutta hei. Loppunujakointikin oli yllättävän armollinen. Ihanan selkeät patterit ja aika, että mahista reagoida. Kaikkiaan tämä tappaus on kohtuu helppo. 100 sormusta ei tuo jostain syystä enää lisää, joten sormusläjien kerru menettää vähän merkitystä. Mut elämiä ei tullut liiemmin kuluneeksi. Toki osansa voi olla näillä vaijalla 30 Sonic-pelillä, joita on jo tähän mennessä pellailla. Veijarin kaavat alkaa jo ainakin jollain tasolla olla tuttuja. Mut liian helppo? Ei suinkaan. Kyllä pöksynsä jalassa täytyy pitää ja mielensä valappaana. Noppeille reflekseille ja havainnointikyvylle on kysyntänsä, sillä liian huoletta painaltaminen on kuolemaksi. Vaikka 3D-osuudet jättäis vähän latteeksi, niin 2D-osuuksissa sitä loistetaan. Kenttien kestotkin on mitä oivallisimmat, ei mitään puolen tunnin väsyttäviä maratoneja, vaan pitkälti sitä oikeeta 2-4 minsaa. Se on just sellainen, joka passaa mielestäni joka pelaajatyypille. Speedrunnaajalle, tavistallaajalle, että joka paikat kolluvalle, niin että sekä vauhti säilyy ja kentän trikit saa opeteltu eri teemoineen. Tai no, on niitäkin kenttiä, jotka menne alta minsan ihan perusläpäisyllä, niin jää jo turhan tyngeksi. Tunne on kuin ennenaikaisesta Voi vittiä, mä vihaan veden alasi kenttiä! Niitä ei vaan mitenkään osata tehdä Sä voit hyppiä rajatta veen alla ja ponkasta helevattaan. Ja Drill Wisp on käypäinen veen allakki. Dodi, nyt on asiaa. Kuvan ja audiolaadultahan tähän teos ei jätä kylmäksi. Värien käyttö ja visuaalinen ilotulitus on räikeetä ja jopa yksityiskohtaista. Missään vaiheessa ei myöskään iskenyt teknisiä takapakkeja. Ja tää kaikki onnistuttiin vieläpä viillä. Musatkin on nyt niin energiset ja iskevän mieleen painuvat parhain siiliveijarin ost vuosikausiin, niin kaikkiaan tätä pelatessa on lämmin ja hyvä fiilis. Kun paketti kerta kaikkiaan toimii, niin ensi kerran Sonic-peleissä pyrin ihan kohtuumallikkaisiin ränkkeihin. Aiemmin en näistä arvosanoista kentän lopussa oo välittänyt, mut nyt sielu ei anna jäädä altaaseen. Se on jo merkki otteessaan pitävästä meiningistä se. Tää on sitä puhdasta Sonic Actionia, sormuksia, railgrindausta, vauhin hurmaa ja loikinnan kiikkoa. Voi kauheeta, miten Sonic Colors on setiltään niin laadukas ja tasapainoinen. Se on ikävästi läpi kyllä 4-5 tuntin perusmenolla. Ehkä 8, jos 100% aikoo. Pikkuviostan huolimatta koko aika sen viihdyttävä pakkaus. Suurin synti lienee tämän olopeleikästä Wiillä ja nyttemmin PC:llä, jäänyt sitten suuremmalta yleisöltä enemmän vain tietoisuuden eikä kokemuksen asteelle. Tää viimostaan palauttaa uskon siihen, että Sonic on kykenevä hyvin moderneihin peleihin. Että ei se hahmon konsepti on niin tuhoon tuomittu, mitä ääripäätissaajat tykkää toitottaa. Ja nytten kun meillä on menoa päällä, niin ei painella jarruja. Pitkästä aikaa teen 2 maratonijaksot nytten putkeen. Mutta ennen kuin siirrytään Generationsiin, niin pikkasen meidän pitää pakittaa tällä aikajanalla, että käyn lävitte ainakin 2 teokset, jotka on tähän mennessä skipannut. Voi että, odotan näitä niin innolla. Sanon hellureit seuraavaan kertaan.